juoksukoulusarjaa johtaa tässä vaiheessa Miro Mattila, toisena Tomi Kuusisto, kolmantena Joni Seppänen. Ja tässä lähdettiin aikamoista vauhtia. Pojat 10-vuotiaat. Siellä Eero Honkanen Turun Urheiluliitosta johtaa hänen rinnalleen kuitenkin sama seura Matias Auremaa. Kolmantena Miro Mattila Liedon Parmasta. Ja näin siinä pojat ainakin 4 ensimmäistä melko lähellä toisiaan. Matias Auremaa Turun Urheiluliitosta johtaa tässä vaiheessa aika selvästi. Kakkosena Eero Honkanen myös Urheiluliitosta ja kolmantena Miro Mattila Liedon Parmasta. Ja näin loppusuoralle on kiristämässä tämän juoksun voittajat. Ja hän on Turun Urheiluliiton Matias Auremaa. Hänellä onkin kaikkein kovin tilastoaika alle 2 minuutin näin. 1.49 kovaan aikaan. Toiseksi on tulossa Eero Honkanen Urheiluliitosta, kolmanneksi Miro Mattila Liedon Parmasta. Neljänneksi kiristää Onni Helen Turun Urheiluliitosta ja siinä loput pojat sitten maaliin.